Ihan ensimmäinen ja ehkä vaikeimmalta tuntuva ilmastoteko on luopua mun uudesta elämäni rakkaudesta. Toyotan täytyy mennä. Suomi on harvaan asuttu maa, matkat on pitkiä ja auto on ystävä. Kuitenkin yksityisautoilu tuottaa 14% suomalaisten päästöistä. Ja yksi auto tuottaa vuodessa 3,5 tonnia päästöä. Ei hyvä. Mutta mennäänpä kuitenkin ensin mökille ryppäämään. Tässä sarjan alussa on varmaan hyvä kertoa, että tää päästöpaasto ei tuu mulle mitenkään puskista. Tämä on pendolinojuna. Vaan mä oon oikeastaan valmistautunut aika pitkään. Ja joskus lukiossa mä ajokortin ajamisen sijaan liftasin, dyykkasin suuren osan ruuasta, asuin vallatuissa tai autiossa taloissa, aloitin kasvisruokavalion ja kaikkea tällaista niinku hippipaskaa. Ja nämä ajatukset on jatkunut myös ihan viime vuosina. 2 vuotta sitten mä aloitin syömään vegaanisesti ja 1 vuosi sitten mä lopetin lentämisen. Voi vittu, nyt alkoi satamaa! Eli mun elämän osa-alueet on pikkuhiljaa mennyt semmoista kestävämpää elämäntapaa kohti. Paitsi että! Mä ajoin ajokortin 1 vuosi sitten. Mitä sitten? Kyllä muutkin autoilee! Ja ostin heti seuraavan päivänä oman auton. Toyota Corolla 98 farmarimalli. Autoilu tuotti vuodessa päästöjä reilusti yli 1000 kiloa. Ne ei tähän 2 tonnin diettiin mahu millään. Mut mä en oo todellakaan valmis luopua ajamisesta ihan kokonaan. Okei, niin mä oon ottanut tässä nyt 2 viikon aikana selvää käytännössä kaikesta, mitä pitää autojen päästöistä ja hinnoista ja näin niin tietää. On saatana Excelit ja kaikki. On soitettu tutkijoille. No se on minä tässä, morjesta. Morjes, mikä työmaa. No. Käytännössä on 4 eri autotyyppiä, joita voin suositella, jos haluat ajaa vähäpäästöisesti. Täyssähköauto, jos ajat vähäpäästöisellä sähköllä. Ladattava plug-in hybridi, jos ajat vähäpäästöisellä sähköllä. Kaasuauto, jos ajat biokaasulla. Ja perusdiesel, jos ajat jäteperäisellä uusiutuvalla dieselillä. Tutkijoiden pointti on se, että kaikkia näitä eri autotyyppejä tarvitaan, eikä vähäpäästöinen autoilu ole dramaattisesti kalliimpaa kuin fossiileilla ajaminen. Ja jos näitä yhtään vertaa vaikkapa mun Corollaan, niin ero on aika selkeä. Mun Corolla on aivan hirveä, saastuttava pas... No, mulla ei ole just nyt varaa uuteen vähäpäästöisempään autoon. Ainoa vaihtoehto olisi muuttaa tää kaasuautoksi. Tehdä siitä yhteiskäyttöauto, jotta kaikki huoltojen, katsastusten, vakuutusten, verojen ja muiden laskennalliset päästöt jaettaisiin. Jos mä ajaisin vielä vähän vähemmän, ja vaan silloin kun liikkeellä on enemmän ihmisiä, mä voisin saada mun vuoden päästöt alle 200 kilon. Mutta ei se 200 kiloa ei tuu mahtuun tähän tavoitteeseen. Koska toi lämmityksen vähintään tonni tulee pilan kaiken. Jos vaikka saatais Helsingissä lämmityspäästöt kuriin, niin mä voisin ajaa edes vähän. Kaikeksi onneksi mä en sinänsä oikeasti tarvi autoa. Mä asun Helsingissä ja mä voin elää ihan hyvin ilmankin. Mut mä en oo silti valmis luopuun autosta lopullisesti. Mä nyt laitoin sen Ylen kellarin säilöön ja otin pois rekisteristä, kunnes mä tiedän, mitä mä sille lopulta teen. Eikö se ole niin, että jos on hiekka tiellä, niin saa vaan joka liian? Mulle tärkeintä tässä koko paastohommassa on se, että mä haluaisin pitää elämäni suht samanlaisena kuin mitä se on ollutkin. Tervetuloa komitea. Mä en ehkä voi osallistua kaikkiin baari-iltoihin Helsingissä samalla lailla,
mutta mökillä örveltäminen on sentään melko sallittua. Tervetuloa! Kunhan sinne ensin vaan pääsee. Roska voi! Ah! Todennäköisesti tultiin täysin sekoamaan. Mitä järkeä tuossa on?